Black Green-hankkeessa toteutettiin kenttäkokeiden sarja, joissa selvitettiin biohiilen mahdollisuuksia turpeen korvaajana kasvualustoissa ja maanparannuskäytössä. Globaalisti golfkenttien ylläpitoon kuluu suuria määriä vettä ja runsaasti ravinteita. Biohiilen edulliset veden ja ravinteiden pidätysominaisuudet voivat edistää kenttien ekologista kestävyyttä, vähentäen kasvualustan läpi suotautuvan veden ja ravinteiden määrää. Hankkeen aikana tutkittiin golfkentän ilmastusreikiin tehtävän biohiili-injektion vaikutusta viheriöiden laatuun. Isommalla koealalla tarkasteltiin hiekka- ja biohiilikasvualustan toiminnallisuutta. Kasvatuslaatikoihin perustetulla seurantakokeella selvitettiin lisäksi erilaisten biohiilestä, turpeesta ja hiekasta koostuvien alustojen käyttäytymistä. Yhteistyössä Pohjois-Karjalan Marttojen kanssa toteutettiin hyötykasvien kasvatuskoe erilaisilla biohiilikasvualustoilla. 2 eri kohteessa kasvatettiin tomaattia, salaattia ja kehäkukkaa, joiden kasvualustassa oli eri pitoisuuksia biohiiltä. Golfkenttien biohiiliratkaisut vaativat lisää toistoja, sillä tulokset olivat vaihtelevia. Kotipuutarhureille suunnatut turpeettomat biohiilipitoiset kasvualustat osoittautuivat kokeiden perusteella yllättävänkin toimiviksi. Jatkossa tulee keskittyä löytämään oikeanlainen biohiili oikeaan käyttökohteeseen. Kasvualustakäyttöön tuleekin pystyä fabrikoimaan biohiili, joka pystyy ominaisuuksiltaan haastamaan kasvuturpeen.